Tässä on muutama viikko vierähtänyt, kun en ole kerinnyt oppimispäiväkirjan pariin, mutta olen oppinut sitäkin enemmän. Mun piti oikein tehdä lunttilappu, että muistan kaikesta kertoa. Tässä on aluksi vähän hoota, eli olen työn puolesta joutunut perehtymään esimerkiksi semmoiseen asiaan, että mistä Helsingissä saa halal-ruokaa, siis ravintolasta. Kauppoja on kyllä, mutta ei sitten kuitenkaan kauhean montaa ravintolaa, jonne voisi viedä ihmisiä muutakin syömään kuin pelkkää kebappia. Sitten mä oon käynyt Haikon kartanossa tutustumassa, olin siellä opastetulla kierroksella ja syömässä. Ja sillähän olikin mielenkiintoinen historia ja tosi ihanat ja romanttiset ne huoneet. Vähän tuli semmoinen, että sinne pitäisi ehkä mennä itsekin yöpymään. Ja tänään mä oon käynyt Inkoossa The Bear nimisessä hotellissa. Tai se on vähän niin kuin pieni mökkikylä, mutta se on oikein semmoinen upscale, jossa on ihanat merinäköalat, koko seinän kokoiset ikkunat ja osassa huoneissa on oma takka ja näin. Ja se oli mielenkiintoinen tutustumispaikka. Myös niiden ravintola oli aika uniikki ja ihana korkean kallion päällä, josta näki merelle. Sitten käytiin Fiskasissa ja Billnessissä. Molemmissa paikoissa on käynyt aikaisemmin, mutta nyt ehkä katsottiin vähän toiselta kantilta, kun ei ollut kyse vaan omasta viihtymisestä, vaan siitä, että jos vien sinne vaikka ryhmiä, niin mitä heille esittelisi ja minkälaisen ohjelman heille siellä järjestäisin ja missä liikkeissä ja hotelleissa olisi heidän kanssa hyvä vierailla. Ja sitten on myös tällä viikolla joutunut tutustumaan Tampereen ja Hämeenlinnan ja sitä kautta Iittalan tarjontaan. Mulle tuli ryhmä, joka haluaa vierailla näissä kohteissa Helsingin lisäksi. Itse olen käynyt Tampereella aikaisemminkin monta kertaa, mutta taas katson vähän toisesta kulmasta sitä. Ja Iittalan lasi siellä kylässä, mä muistan, mä joskus lapsena käynyt, mutta en aikuisena. Vähän heräsi siihenkin mielenkiinto, että sinne pitäisi mennä. On vähän hankaloittaa, kun meillä ei ole omaa autoa, niin sitten on vähän toisten kyydeistä kiinni tai pitäisi lähteä bussiseikkailulle. Tänä viikonloppuna on menossa Rantapuistohotelliin tuohon Vuosaareen. Tästä onkin Linnuntietä ehkä matkaa noin 4 kilometriä, mutta se on sellainen, että se 70-luvun arkkitehtuuri ja se design, mitä siellä on, niin viehättää varsinkin mun puolisoa. Niin ollaan sitä pitkään suunniteltu ja nyt päätettiin, että tämmöisenä syksynä viikonloppuna niin on mukava mennä sinne köllimään ja vähän ulkoilemaan. Kouluhommissa tein sen kävelykiertue tehtävän, eli kävin tutustumassa netissä erilaisiin kävelykierroksiin ja valitsin sieltä sellaisen, ja tämän työn keikan kautta siihen tutustuinkin, eli tuolla Serlachius-museossa aivan mielettömän hienoja mielikuvituksellisia kierroksia, ja siinä ihastuin eniten tämmöiseen singalong-kierrokseen. Eli siellä oppan kanssa kierretään taideteoksia ja yhteislauluna lauletaan jollain lailla niihin teoksiin liittyviä suomalaisia lauluja. Siellä oli Dirlandaasta ihan sitten tämmöisiin vähän klassisempiin juttuihin. Mutta sinne mun on kyllä joku kerta pakko päästä. Ja tiedän, että haluan mennä sinne mun parhaan ystäväni kanssa, koska hänen kanssa ollaan käyty paljon esimerkiksi tuommoisissa Singalong elokuvanäytöksissä ja meillä on aina ollut älyttömän hauskaa. Koulussa tehtiin katelaskentaa ja tämmöistä taloudellista pointtia näillä tunneilla. 8 tunnista kävin olemassa 2, jonka jälkeen totesin, että enköhän mä melkein 30 vuotta tai taitaa olla vähän ylikin liike-elämässä olleena ja tällä hetkelläkin työkseni tarjouksia tekevänä osaan ne katteet laskea. Olisi ehkä ollut kiva, että siinä mun henkilökohtaisessa opintosuunnitelmassa olisi otettu tätä asiaa esille ja huomioon ja todettu, että nämä ei ole ehkä mulle tarpeellisia. Mutta mä kerron sitä Rantapuistosta lisää ensi viikolla. Moikka!